Me ollaan täällä PK:n pukuhuoneessa. Tässä mun vieressä on joukkueen kapteeni S. Ja mä nyt haastattelen sua. Miten sä oot valmistautunut tähän peliin? No, aamulla mä söin hyvän täyttävän aamupalan ja sitten... niin. Ja sitten mä siinä matkalla niin keskityin peliin. Joo. Millä taktiikalla teidän joukkue lähtee tähän peliin? Ekalla puolella meillä on se tuttu 4-2-2-2 ja tokalla puolella on sitten se 4-3-2-1. Mitä sä odotat itseltäsi tästä pelistä? No varmaan peliin, mitä sitten semmosia hyviä laadukkaita syöttöjä ja niin. Entä joukkueelta? No et me pystytään pelaamaan sitä meidän omaa peliä ja kierrätetään palloa ja saadaan tehtyä maaleja ja sellaista. Okei, mitä sä luulet, että tässä pelissä tulee käymään? No, mä en oo... Onks vastustaja tuttu? Ei, mä en oo varmaan ikinä pelannut niitä vastaan. Mä en yhtään tiedä minkälaista pelistä tulee, mutta tehdään parasta. Okei. Niin. Niin. Kiitos! Kiitos!